aloitellaan tämmöisellä vesi-ilmapallolla. No, katsotaan mitä. No niin. Ottaa vähän. Katsotaan nyt. Katsotaan miten tänne tulee. Saadaanko? Tulee hyvin täyteen. Ei se toimi. Ei. Katsotaan Okei. Jostain syystä tää meidän systeemi ei nyt toimi loppuun. Juu. Mikäköhän siinä on? Joku vika tässä nyt on, kun puppu toimii. Niin. Ja koitetaan nyt toiselta ilmapallolla, jos... Missä niitä ilma... Ootas. No, koitetaan tällä samalla vaan. Koitetaan sieltä yksi. Koitetaan lisää, mitä toinen liikus, otetaan tosta. Joo, tosta vaan omaan punainen. Kokeilas nyt. Nyt saattaa onnistua. Toivotaan. Tuu. No niin. Sinne poksahti. Noin. Se oli siinä. Niin. No niin. Nyt voit ottaa siitä sen juoman maistiaiseksi niin. Juu. Maistellaan tästä. Noin. Semmonen.